Llego. Meni se Wandersongin paska tai otras hetki vittu perkele saatanaa. Toi miksi tätä jos mä otan nyt nää kuulokkeet päähän? No jos ei toimi niin kaikukoot. Niin. Se meni läpi se Wonder Song. Ja ajattelin, että pelataan tota... No siis testannut minkälainen tää nyt on tää Steam, no DOS-boksilla lähtee. Siis Wacky Wheels. Pitää vaan testata, että näkyykö tää automaattisesti tässä. Siis mä en oo ikinä pelannut Wacky Wheels, ja mä tiedän tän pelin kyllä. Ja siis ihan 90-luvulta asti tiedän tämän pelin. Toimiiko tämä? Se video ei mä kyllä yhtään tarkoittaa. Tää on vittu. Vittu tämä on lujalla. Apua! Hyvin saakeen kun oli lujalla. On vieläkin jäätävä lujalla. Syytän DOS-boksia. Tota... Tuntuu, että tää ei nyt oikein näy tossa, niin kun pitää säätää tätä. Mites tää toimii? Oh fuck. Oh, kai se näkyy. Ja jos ei näy, niin sitten ei näy. No niin, kokeillaan nyt sitten klassikko peliä. Vähän Wasp Wheels. Mistä pelataan muuten tätä? Tää on DOS-boksi, eli tuskin pystyy kovin helposti pitää K-padia käyttää, eikä tätä X-batteria. Ja siis nyt on vähän volumeleveissä pienemmässä. Niin. Niin jos ei tota... X-batteria pitää sitten tehdä, pitää ottaa ylös noin napit. Mä en... Tietysti jaksa tehdä sitä tässä vaiheessa, mutta... Tässä vaiheessa jaksa tehdä sitä, mutta... Sitten ensi kerralle. No, ihan sama. Graphic detail levels, jumalauta. High. Yeah. Game options controls. Ei oo controlsia. Okei. Okay. Single player rating. Choose vehicle. Digi. Pegless. Turbo squawk. Morris. Old revival. Ei tommosta. Sultan. One hump or two. One hump. My hump, my hump, my hump, uno, cute and fast. Kuulostaa hyvältä, vähän niinku minä. Razor, killer wheels. Ringo, rapid rascal.
Blumbo never forgets. Ja otetaan se Fast and Cute. Nice. Press F1 to view your controls. Vittu mikä sävy sattuu silmiin. Use left and right controls to choose. Then press fire to select the car. Steer left, left cursor. Accelerate, alt. Fire weapons control. Brake, down cursor. Okei, niitä voi muokata vai? Okei. Handbrake, there. Ihan vitu hankalat napit, no. Laitan sen tohon ylös, niin mä teen X-Factor modauksen tähän. Joo, nuolet, mutta siis. Alt. Fire on. Control. Brakes on alas. Mut me voitais tehdä brakesia silleen. Handbrake space. Niin varmaan tohon breikkiin laittaa ihan oman napin sen sieltä painaa alaspäin. Mä vihaan sitä, että alaspäin jarrutetaan. Noni! Ihan sama. Press fire to leave hell. Mikä se oli fire? Sorry. Amateur class pro champion time trial. Kid mode. Kid mode. Ei vaan. Ihan vaan amateur. 6-lap race. Me kokeilla. Lee and Jackson lawnmowers. Fast 12 HP engines. Vittu nopee tietysti. Regular. Bron J. Wheel. Oho, väärä nappi heti. Hienot ääniefektit. Nice, 360. Unohdin taas, että joo, kannattais pelata full screenia tämmöstä peliä. Tai siellä streamissähän se näyttää vissi. Mitä helvettiä? Toiko oli käsijarru käännös? Eihän se pitäis kääntyä, jos mä en paina mitään sivuille. Mä halusin testata mitä tapahtuu kun painaa spacea, mutta näin se lähtee heti vittuun, että se ei johonkin sivulle. Niin, tää on vähän kuin tämmönen venytetty tälle omalla näytöllä, kun tää on fullscreen ja ne tuu kutittaa minä. Niin tää on tosi hankala hahmottaa, mutta ei se mitään. Tää ei ainakaan ollut vaikee tää eka. Tää onkin amateur class. Joo. No, se oli kyllä ihan yli helppoa. Kyllä myötä siinä jaksossakaan ei ollut yhtään mitään vaikeaa. Esim. Tää on sen näköinen täällä saa tuonne resoluutiolla, että hei! Ton jutun mä oon nähnyt jossain demossa. Että menee toi tolle, tulee toi periskooppi esiin. Fucking periscope. Voi vitun space. Tossa. Se on äkänen. Niin, tästä on tällä resoluutiolla saatana vaikea hahmottaa tästä kartasta mitään ja ihan valehtelematta toi minimappikin näyttää siltä, että siitä saa vittu mitään selvää ja tämmöstä nyt on. Hidastaaks toi vesi niinku menoo yhtään? Niinku ei vittu väärä nappi. Niinku yleensä vai minkälainen homma? Ei väärä nappi!
Ai, hyvä näköinen. Miksi toi on äkäinen? Mitään tolkkua. No nyt mä oon taas ykkönen. Vaan nyt saa selvää kartasta jotenkin, niin vaikeeta. Vittu tätä on. Käsittämätön hahmotta pitää pienentäkyä. Ei ihan fullscreenia tykittelis tätä nytten. No. Voitto sentään. Vai että excellent skill. Mä voin kyllä sanoa, että aika kaukana excellentestä. Täytyy kyllä myöntää, että... Okei. Selvä homma. Sinne meni elämä. Aina vaan jotain tolppaa päin, mitä helvettiä. Niin täytyy myöntää, että... Vaikka nyt laittoi tän... fullscreenitä pois, niin... Silti ihan saatana vaikea hahmottaa tätä kenttää. Vaatii vähän totuttelua. Ei osu millään. Niin. Miks noista ei voi mennä vähän niinku läpi, kun niihin osuu? Ei! Oi! What the fuck? Eli että ne alkais vähän niinku... Monien tämmösen pelien tyyliin vilkkuu noin vihut, kun niitä ampuis, niin se voi vaan mennä läpi. Mui paska. No niin äkäinen toi käsijarkäänsä, että oikein tiedä missä helvetin välissä sitä pitäis käyttää niinku. Varsinkin näin kafeella tiedä. Tossa ei ainakaan. Tossa on ihan hyvä. Ei tossakaan tarvi. Tossa ehkä tarvi. Wow. Hähää. Viimeisen kierroksen voit ohitukset. Fantastic piece of driving. Kiitos, kiitos. Tätä tuolla NS tän joku linjan ulkopuolella tai tän ajoradan ulkopuolella tuolla vaaleammalla hiekalla, niin vauhti hidastuu niin sanotusti. Nyt oletan, sitä on tosi vaikea hahmottaa. Pitäis varmaan katsoa tuota nopeusmittari, että mitä sille tapahtuu, kun menee tonne vaaleammalle hiekalle. Aika lujaa nää ajaa saatana. 80 mailia tunnissa. Se on paljon se. Mistä tän on... Mulle ei mitään asetta ja painaa firea. Todella ärsyttävä kuulla. Ei vitu. Pelikaani, päästä mut ohi. Voi voittaa. Voi paska. Näin on tommosia kohtia, missä ei saa kyllä heittää kässäriä. Käy huonosti. Fucking kaktus. Niin, alkaa oppii totakin vähän. Ei saa todellakaan kun näpäyttää sitä, että pitää päästä tosi äkäseen pois tosta
kääntymis napiota myös sormi. Mä varmaan voi hävitä tätä enää. Tää on big one with you. Now come to big one. No! Väärä vitun nappi. Au au. Sit kun Tove kattoo, että ei pysty kääntyy niinku tavallisesti mutkaa, ja otta mutkan puolivälissä ja painatta taas heidän käsiä kun käännössä, niin lähtee kyllä niin lapasesta koko paska, että ei mitään tolkkua. Paska siitä ei voi mennä läpi. Tätä mä en voita. Voitanko? Vitun pelikaani. Pidäs mieleen, kun tää vähän muistuttaa silleen, totta kai graafisilta ihmetä F-Zero pelejä, ja nehän on vitun hyviä F-Zero. Semmosta voisikin pelata. Ai se ei olekaan vielä vikakirjasta pitkästä aikaa. Ei! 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 Se peikaani voitti. Ei. No, mä voitin koko paska. Järkyttävä toi teksti. Okei, takasinpäin. Otetaan taas toi panda. Mutta mennään Pro Class. Six Yacht Race. Fast Engines. Regular. Otetaan Silver Wheels. Ei väärä nappi. Mä tänne laavaan kun voi upota. Jumalauta. Ei! Pitääksä sä oikeesti alkaa jarruttaa? En hyväksy. Apua. Au au. Mihin ne saatana siivit katos? Noin. Ei! Se ei olekaan näkäinen mutka. Taktinen hidastus. Aaaaaah! Apua! Paskan vauhtiboosti ja siinä kun painaa tota käsijarrua, niin voi kyllä sanoa, että vituiks menee, niin kun menee nämä muutenkin. Voi jumma mikä osuma.
Ei, mitä? Fuck, miten tossa tolleen kävi? Joku ampuu mua varmaan. Mulla selitystä keksi. Ei! No kakkonen. Ja ok, niin siitä voi nousta ykköseksi. Auta mitä? Tyyvittely oli siinä ja sitten ihan vituiksi. Ei jaksanut. Ottaa joku. Mä en tiedä onko se siis sillä, että onko jotkut paremmin kääntyviä ja jotkut nopeampia niin kuin yleensä vai onko tää kaikki ihan tavallaan identtisiä autoja. Toi hahmo vaan vaihtuu. Tosi vaikea sanoa. Nättiä. Toi ei ole enää nättiä. Ei fuck up. Noni, hyvä. Uskaa katsoa minimäppiä. Mun yleensä kaikki tämmöset johtoasemat kilpapeleissä sulaa siihen, että mä tuun jo tätä minimäppiä, että kuinka kaukana mä oon vastustajista, että mä kuten. Ja se kuupumuotoisen jutussa on se ongelma, että tää sekin toi hajon aina ykkönen ja kakkonen tyyli. Sen takia pitäisi itse melkein voittaa aina kaikki. Voittaa itse melkein aina kaikki, koska muuten ei tyyli mitään jakoa. No, se on tosi vähän vaihtelua. Se Grand Turismo, niissä kupeissa on aina se ongelma, että se on aina samat naamat ykkönen ja kakkonen, niin sulla ei niinku oikeastaan pakko voittaa aina vaan. Muuten kusee homma todella helposti. Siinä pelissä ei kuitenkaan sitä vahinkomallitustakaan, että voisi edes käydä silleen, että niiden autot hajois. Mutta niinku toissakin toi hai on nyt kakkosena, kun mä oon ykkönen. Joten tässä sitä taas ollaan. Niin paska. Auhei kenttä kyllä. Ei nyt jos mä voitan, niin mä menen 3 pisteen johtoon. Mä voin yhden kerran olla kakkonen, sit mä olen taas tasoissa ja pakko vaan olla täällä kärkikahinoissa mukana, ei voi tulla yhtään ohi ajoa, niin sanotusti. Oho, niin vähän kikkailus. Sitten toi hajo tolleen ihan helvetin. Voi paska, irtosi, niin. Hai on ihan hito hyvä, mutta sitten hei mä asuin siihen, tää on last lap. Ehkä kerrankin käy silleen, että se ei oo kakkonen. Hää, se oli 3. Niin, niin. Nyt kaikki muut ottaa kierroksia kiinni. Ei mitin tolkkuu. Okei. Okay. Kyllä edes tuplemaksi. Paukahdus. Tuplapatukka on paras patukka muutenkin, mutta kaikista paras sen takia, kun se voi tolleen paukauttaa auki. Mm.
Tässä on vähän sama ongelma kuin kaikissa tämmöisissä vanhoissa peleissä, että kun jää tuohon seinään hinkuttaa, niin tuntuu, että sä jossain yhdessä pikselissä kiinni ilman, että sä pystyt kääntämään sitä autoa ja menee vaan vähän turhaa aikaa hukkaan. Miksi ton kanttaren päältä ei voi vittu mennä? Kun menee tunteisiin kyllä tää peili. Miksi noi tekee tuolla tommosen kauhean koukkauksen, kun... Ihan hyvin ton mutkaan pääsee ilman sitä koukkaustaakin! Kun ei muista ulkoa tätä jaksoa vielä. Sehän näissä kilpapeleissä aina auttaa, kun oppii sen jakson ulkoa, niin... Tietää, missä tehdä mitäkin. Tää on nyt täällä vähän tämmöset, että lennosta opettelee, niin vituiksihan se menee. Ei paska! Voi tuu pikselit sentään, sanotaan. Mä en tiedä, miksi tää väliä tekee tolleen, että... Ei oikein oikeasti kääntää, mutta... Ei vitu, siinä oli öljyväikki. Tääkö toi niinku... Vähän niinku Road Rashissa, että painaa... Pohjaan tota kääntymisnappia, se tekee semmosen, lähtee sutimaan niin sanotusti. Tossakas se ei lähtenyt silleen, mä en tiedä miksi yhtäkkiä se niinku kässärikäännös ei oo niin äkänen, vaan se on tommonen, että se lähtee niinku lapaan tätä sutimaan seinään. Ai pitääkö tässä olla kolmen parhaan joukossa, voi jumalauta. Ei menny edes elämään. Miksei? Mikä se haittaa, mutta... Vähän outo. Niin, Jeesus. Niin tolle. Mikä se tolle? Onko se äkästä käännöstä? Vai se lähtee liukuun vaan seinään vai? Eli se on toi alusta. Okei. Kai. En nimen vannoa, mutta se... Alusta näyttää jotenkin eri sävyseltä. Onko siinä salaisuus tohon hommaan vai ei? En tiedä kyllä saatana. Siis, no okei, tässä pelissä ei tarvi ajaa mitään Apexeja ja... Niinku, oikeita ajolinjoja niin sanotusti. Tässä kun on tottunut, jos pelaa jotain vitun ajopeli, jumalauta, niin... Se leikkaa noista kanttareista siinä just, että löytää sen Apexin. Sellaisen nätin käännöksen, mutta tässä ei voi niinku mennä sitä päinkä. Tosi vaikea niinku asennoitua siihen, että ei voi siihen koskea edes. Ja sitten kun tää paska jää siihen nykimään. Toi on kans toinen mutka, missä ei oikein ikinä ole, niin toi käsijarru käännös. Vetäisin sitten ihan täysin vauhdin nolliin siinä jarrulla. Joo, okei. Okay. Tää tuottaa näitä ongelmia. Nyt meni elämä. Okei, okay, menee niitä.
Mä vaan luulin, että mun räjähdys vei jo yhä. Vai oikko edes tässä? Vai onko siinä edellisessä turnauksessa? En tiedä. Aha! Apua tulee kuolaa sun. Onnistunut sukuapatukan syönti. Mun pitää laittaa vähän itseltä ainakin. Tää varmaan kuulostaa ihan kauheata muuten siellä striimissä. Mulla on varmaan ihan saatanamoiset. Noin. Noin noin. On game over, voi paska. Mennään kuule ihan suoraan vaikeimpaan vaikeusasteeseen. Ja mennään tää Silver uudestaan. Kuinka vaikeeta tää on täällä vaikeemmalla vaikeusasteet. Väärä nappi. Ai ei väärä nappi, mutta ajatusvirhe niin on tossa. Okei, ainakin kuminauha toimii sillä tavalla vaikeammalla, että noita ei pääse pakoon. Mutta kuinka puhtaasti ajais? Hei! Ja se ei olekaan vikakierros. Miten mä ajattelin, että se oli vikakierros? Suoranainen vitutus, kun toi meni ohi siinä. Vaikka mä ajattelin sen boosti. Korva boosti. Tässä pitää oikeesti ampua noita. Ei noita muuten oikein voita. Siis tää on kaikais tämmöstä, että vaikein vaikeusaste. Ja toiset otat kierroksella kiinni ja toiset otat etpä sinne pakoon. Okei, okay, tää oli nyt vaikein vaikeusaste. Mä pelaan tätä peliä ekaa kertaa ja mä pääsin ykköseksi. Ei nyt mikään maailman haastavin vielä. Jos osaa jakso. Sitten kun ei osaa jaksoa, niin sitten se menee päin vittua heti. Niin näin. Tässä pitää oikeesti vähän ampua noita. Ei riitä pelkkä ajaminen. Siis tota mä tarkoitan, että totakin osui tohon haihin, niin miksi se voi mennä sinne, että mä menen sitä läpi vaan. Niin, hyvä vähän paskaa hinkuttelua täällä. Tuskin noita kuudentena olevia tarvii ampua. Voisin olettaa, että sitten ohi pääsee kierrokseellakin. Väärä idea siinä hommassa. Neljäntenä. Mikä nyt huono on? Okei, nyt kakkosena taas. Okei, nyt mä oon ykkönen. Mistä noi syöksyy oikein ohi, kun ne on kakkosena? Ihan sairasta. Niin paska. Rääskylä! Huumattavaa.
Se oikeesti näissä pitäis nyt väkisin niinku saada ammuttua noita. Voi toi kuminauha päästä mua karkuun ainakaan. Mistä toi tuli tolleen? Mitä helvettiä? No kakkonen. Sultan. Onneksi toi Sultan ja Tiki tos vähän vaihtelee paikkoja ainakin vissiin, ei oo ihan vieläkin 6 pisteen johto. No ihan liian äkäinen toi käsijarku, käy mitään tolkkua. Ainakin tällä hahmolla, jos näissä nyt on eroja. Pitäis kokeilla, että onko. Onko vai käännän? Okei, tässä Bossboxissa aina toi Space painelee muitakin nappeja, niin rekisteröi. Niin kakkosena, Tiki on ykkösenä. Tiki ei mun mielestä kokonaistilassa se kakkonen, vaan kolmantena, joten tää kelpais mulle, että Tiki on kakkonen, jos mä oon ykkönen. Tiki saa olla myös bottom, jos mä sanon top. Kaikki saa olla näistä bottomia, kunhan mä sanon, että top ja dominoin. Muuta mä en toivo. Vähän turri dominointia. Tää on ihan tämmöstä perus kuminauha paskaa, että sä vaan toivot, että sä oot ykkönen maalilinjalla. Niinku jossain aim racingissä. No kas hieno, aim on ihan sika hyvä semmonen tieteisseikkailu, rope avaruusalusjuttu. Tämmönen venäläinen. Sitten siitä jossain syystä 2 osan jälkeen tehtiin semmonen kilpailuversio sillä, että mitään miksi, mutta kuitenkin. Ja siinä on ihan järkyttävä kuminauha, siis siinä ei ole mitään tolkkua siinä kuminauhassa, se on niin rasittava. Siis sä et pääse sitä vikaa kisaa, eli sä vaan... Mistä toi taas tuli tohon ykköseksi? Mitä helppoa? Niin se kuminauha on siinä semmonen, että kun vikakisa pitää mennä siihen, että viimeiselle maalisvuoreen vikakierroksia vähän himmaa, ota semmosen kunnon mega-aaseen. Sitten kun menee ne ohi ne kuminauha, joka, jos sä et pääse irti, niin sit losauttaa ne äkkiä boostilla maali. Tai silleen mä sen pääsin. No niin, hyvä Tiki oli kakkonen tosiaan, niin 9 pisteen johtoja. Sitten taas tämä paska, mitä mä en päässyt maaliin asti viime. Ehkä mä nyt osaan tämän. Siinä pitäisi olla 3 parhaan joukossa vissiin, niin... Niinku Road Rashissa. Mä en tiedä mikä näissä vanhoissa peleissä, että pitää väkisin olla 3 parhaan joukossa. Miksi mä en voi ottaa semmoista 0 pisterunia? Kun mulla on 9 pisteen johto nytkin. Jos voitossa saa 9 pistettä, niin jos vaikka ottaisin 0 runnin, niin mä olisin silti kärkitaistossa vielä mukana, että ei se niinku pusis tätä kisaa. Mä en edes tajua näitä muutamaa mutkaa tässä, miten niistä pitäisi mennä. Ei! Nyt jää kerkaakas saatana hinkkaa tietän session aikana. Vittu, just joo, kun pääsi puhumasta. Ei! Mä vihaan tuota käännöstä. Toi on jotenkin semmonen mutka, että mä en vaan tajua sitä. Ja täältä, että tää on näin leveä. Pien sen semmosena vähän neulan silmämäisenä. Mä oon 8, ei jumalauta. Ei! Niin äkäne, että niinku vähänkin tuota kauempaa, kun aloittaa tuon liikkeen, niin nyt ihan salettiin seinässä. Mitä säkää siinä. Kun on tämmössä vittu rämpyttämisen, kun painaa tuon space, ja sit vaan sohii molempiin suuntiin tota ohjaus. Ui juma! Noin vähän niinku... No Apexi leikkaus, et sä voi jäädä siihen jumiin! Ja taas 8, vittu tää on vaikea jakso. Ykkönen menee toisaan ihan saatana, en jumalauta. Ei! Sen kontrolloiminen on niin. Sanoko mistä? No ehkä ihan ymmärrettävä, että jos Mario Kartit muistetaan ja tätä ei. Tai tätä on jäänyt vähän niinku unholaa. Verrattuna niin. Kuitenkin samoja aikoja, 94 Mario Kartit tuli jotkin Messille kai eka. Niin kyllä siinä ihmettelee, että
jengi niitä vielä pelaa, mutta tätä ei, koska onhan tää ihan järkyttävän huono peli tämmöseksi. Tässäkin varmaan oma Skeneo, joka on mässäkään, mutta ihan täydellisesti, mutta on ne vaan niin. Jos mä et ole vähän varman päälle toi. Mutta voisiko tehdä sen käsijarrukäännöksen sitten, kun mä oikeesti haluaisin tehdä sen sen? Mun on pakko opetella jarruttaa. Mä vihaan pelejä, missä pitää opetella jarruttaa. Jos ei sen toi joku aito ajopeli. Jossain vitu formula-pelissä ymmärrät, että pitää jarruttaakin välillä, mutta tämmöisessä pelissä en. Nyt on hevdin torni äänikin jo. Ja kuuluu aina väillä. Hei, mä oon kolmantena! Mä... ei! Ai, se meni sit läpi. Okei. Okei, noin muutama mutka kun jarruttaa, niin pääsee vähän paremmin. Mutta tämän esiin. Okei. Ei se mennyt ihan silleen niinku koitin demonstroida, mutta niinku tämä mutka on semmoinen, että tähän ihan vähän jarruttaa. Niin se menee yhtäkkiä silleen, että se ei liivu seinää, mitä mä en käsitä. Mutta miten tarviiks mun käsittää? Tää on kans semmoinen, tässä kannattaa suosia vähän jarrutella. Ai se ei ollut vikakierros, apua! Niin se sanoi jo, että ammu nyt vittu niitä siiriä, mitä noi on. Älä siihen nyt mene viimeisellä kierroksella, voi anusappi. Ai, piti siitä vetää vielä itse vittu seinää. Kiides, voi kivo paskaa, mä sanon. Siis en oo todella pelannut tästä vegessä silleen, että on aina ykkönen, mutta kunhan nyt voittaisin joku tämmösen bro-tuuri, se pitäisi nyt tällä elämällä sitten päästä. Ja sit vissiin on yksi elämä siihen seuraavaan jaksoon, jota mä en ikinä päässyt edes kokeilemaan. Kova on luotto. Ei paska. Nää kääntyy kuitenkin niin äkäisesti muutenkin, että on tosi vaikea hahmottaa. Vaatii kyllä semmosen hinkutusta niin sanotusti, tai että niin kaikki pelit, että pitää opetella vaan master runsa ja toivoa parasta sitten, että sen joskus hallitsee. Ei, se et voi tommoseen minikulmaan tökätä. Jumalauta. Ei voi yhtään leikata tossa. Eikä sitä vaan opi. Siinä on tosi vaikea päästä siitä irti. Sitten kun menee tän jälkeen pelaa jotain fiksumpaa ajopeliä, niin sitten et enää osaa leikata. To space toimi. Oh god! Mä en eikä tajua oikein, miksi tämä jo liukuu tolleen väliin. Kaksi kierrosta aikaa, nosta neljä sijaa. Ja veikkaa, että onnistuuko. Ei onnistu, mutta ei väärä nappi, mä näin tolleen onnistu. Painelee mitä sattuu. Aijaa, kuti ihan sikana, että tää on vielä lupaa. Kua? Viides. Okei, hieno. Kunnon pitää kysely. Ei paska! Eikä se ole game over. Oi se! Niin muna! Nyt mä en pääse tätä jaksoa. Siellä on vielä yksi jakso sen jälkeen. Uudestaan. Tää ei ollut vaikea jakso.
Oli hyvät musiikit tässä pelissä. Oli oma moka. Kehtisin myöntää, että oli oma moka. Tämä on pelin mekaniikkojen vika. Vaan ainahan se on oma moka. Et joskus on kyllä niin paskoja pelejä, että on kyllä pelin vika. Tämmössä pelissä ei oikein voi syyttää itteensä, kun tekee painaa väärää nappia. Aika sikamaista. Ei jumalauta, ei tossa olisi tarvinnut mitään käsijarrua enää painaa. Ei voi tässä helpoimmassa jaksolla oikeesti kuusta, koska niitä pisteitä tarvii. Ei jumalauta, viimeinen kierros. Hyvä. Siitä ykköseksi. Ujumaa, osuin, ei vittu, kun mä osuin sit siihen myös uudestaan. Mä en pysty ampua enää mitään. Mitä mä tarkoitan, kun amput jotain sun edessä, ja sit siellä pyörii, sit sä osut siihen, kimpoat johonkin helvettiin, ja kaikki menee jäpä vittua sitten. Tässä on enemmän pisteitä mulle tässä 15 ykkö. Mä oon nyt kolmas, että katsotaan nyt, miten tää tässä lähtee käyntiin. Tai huomioon, että se on se yksi jakso, mitä mä en osaa mennä vieläkään, mutta... No, toikin on jäkänen, mutta en muistanutkaan. Fuck. Se on kyllä semmonen moka, mikä tulee tehtyä melkein aina. Miten niin ei osunut mukaan, hä? Siis noin tulee tässä loppusuoraan aina tolleen, että tullaan boostilla ohi. Tuon kuminauha. Mun piti olla cute and fast. Tulee tommonen joku saatanan tankki ohi. Ei! Miten se siihen kuoli heti? Mä en ymmärrä tätä väliä. Minne meni turhaa yksi erä? Tai auto, mitä noi? Vähän huonot aseet, että sillä ei niinku... Äsken on eteenpäin ammuttavat, siellä myöskin on aika hankala osua, jos on jotain megatykkiä. Jotenkin mun keskittyminen näissä ampumiseen on semmoinen, että mä vaan rämpytän fire-nappia tolleen, ja sitten muuten mä keskityn ajamiseen, että mä en edes katso, että onks mä osumassa käytännössä. Ui juma! Sai tiikeri vähän. Siiliä pyllyy. Apua! Niin vähän säätämiseksi. Niin kattokaa. Tää sieltä ohi. Siis ei tossa voi niinku pysyä ykkösenä. En mitään tolkkua. Eikä sulla jotain mitä jättää taakse. Ei! Väärä mutka. Tästä pitää tehdä noin. Oho, nyt on hyvä oma moka, koska mä menin tuohon vitun nurmikolle. Sitten mä osuin siihen tiikeriin vielä, mutta...
Sit toi saatana kameri tuli ohi. Ja se oli muuten se kameri, joka voitti viimeksi. Voi muna. 9 pistettä ero. Mitäs tuon kameri sitten auto vaikka niinku räjähtää? Mä en tiedä, voiko tässä edes tietokone ohjentavan auto räjähtää. Kamere on ykkösenä, hyvä. Mä kyllä uskalla ampua tuota tiikeriä, mutta saa ampua tuota kameria. Nimenomaan. Siis ei saatana taas toi ilmesty tuota vaan niinku ykköseksi. Mikä tekoäly, ei jumalauta. Kai tässä pitää vaan ajaa kakkoseksi. Toivo, hei paska, toivo, että ne pisteet menee silleen, että sä tasaisella kakkos siellä voitatta. No sit voit oikeesti olla hetken siellä kakkos siellä, eikä tulla heti takaisin. Aivan oma moka. Päästi läpi, joo, joo. Ei, se oli oma moka. Se oli oma moka. Koitin mukaan mennä ilman käsijarrua, että tässä on aina pitänyt vetää sitä vitu vivusta. Aatana! Aaaa! No siihen se kosahti. Neljäntenä, just. Oikeastaan ihan hyvä, että tuli neljäntenä. Ai, joka jakso on saa uuden elämän kyllä sit. Tai sit vai saaks aina kun menee yhden jakson eteenpäin, koska mulla nyt taas 3. En tiiä, ihan sama. Oho! Paina kaasua. Kaasua. Komissaario Peppone. Peppone. Hähä, motherfuckers. Motherfuckers. Pauli tuntuu, että kaas. Laveekin laulu aikoinaan. Neljäs sija. Kameri on kakkosena, hyvä. Ah! Käännä! Vitun space paska toimi. Hyvä, mä oon kakkonen. Ei haittaa. Päästä. Ei paska, kun lähti lapasesta, niin ei voi tehdä käsijarrukäännöstä. Yllättäen ei pääse ykkösenä maaliin tossa. Ah! Mä vihaan tätä, kun ei aina tiedä, reagoiko toi space tähän vai ei. Se on vaan painaa rohkeammin se pohjaa, mutta sitten kun se pitäisi päästä nopeasti myös pois, ettei sitä voi painaa kunnolla pohjaan. Niin ongelmia on. Ei! Hei! Ei, se tuli silti sieltä ohi, vaikka mä vedin tuossa tommosen oikoreen. Siis noin vaan tulee siihen, vaikka se olisi maalivioida se ykkönen yhtäkin. Miu! Ohi. 6 pistettä eroa kameri. Ja sit tää jakso. Onko oli vähän vaikee voittaa kameri. Jos mä nyt ottaisin tavoitteeksi, että pääsis sinne top 3 nyt. Tää on vaikeimmalla vaikeusasteella alkuun. Oi, paska, se oli oma moka. Mä en jotenkin hahmota tätä jaksoa vielä. Varmaan kun tää vituttaa mua niin uskomattomasti tässä vaiheessa pelaamista uraa. Mä pelaan tätä väkiviisiä nyt 54 minuuttia ja mulla oli tommosia tunteita. Miksi se nyt lähtenyt liukumaan? Ma. Seiniä pitkin. Ei saatana! Joo, joo. Niin kuin tässä ei oo mitään semmoista, tiedättekö, back to race, leave race, se, mä haluan leave, jos se tarkoittaa, että mä nyt niinku, tiedättekö, kähteen pois tästä. Mä haluan vaan niinku menettää yhden elämän ja aloittaa alusta niinku restart.
Ja miten tässä voi tuhota tän auto, kun ei alkaa tohon reunaan, jos ajaa päin? Ei possahda auto. Noihin tolppiin kai voi ajaa tässä, ei jumalauta. Tohon voi! Okei, okay. Niin sit. Ja mä oon osunut siihen noin spriteet, että on vähän tommosia tän ajan peleissä, että tiedä osuuko siihen vai ei. Se on se mun mahdollisuus. Koitetaan tuhota tää auto. Noin. Jööp jööp jööp. Missäs kohdassa se nyt olisi? Tässä. Tässä ei voi peruuttaa tässä pelissä, mutta jos mä tohon linjaan nyt. Mä linjasinpa hyvin. Mä tulee kestää ikuisuuden tää kisa, kun mä kikkaan. Siellä mentiin jo maaliin. Suuttaani kakone. Jos mä olisin kakkone, suuttaani kolmonen, tiikki ykkönen, sit mä otais kaikki varmaan joku kolmen pisteen sisään ja voisin veikata. Oh god. Ei saa keli, ei se pysty vasauttaa. Ketä jo mistä aina välillä osauttaa sille. Tää lentää tohon saatana näyttöön. Ja miksi välillä ei? Jakson edes joskus, kun pääsit näkemään, minkälainen se vikajakso on. Sekin meidän ajatuksen tasoa kiinnostais. Eikä, näin sitä ei kyllä pääse näkemään. Oh, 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 oh. Pääsen nyt irti sieltä. Okei, toihan ei ihan pysty vetämään tolle. Toi menee aina vituiksi, sillä ei voi mitään. Paskari, nousin kolmanneksi. Se vaan, että mun pisteet pusi siihen, mutta... Joo, 9 pistettä. Toi suuttaa, niin pitäis käydä jotain todella huonoa nyt. Miten ei usko, että käy. Oh. Nyt on vähän pitempi mutka. Ei perus tommonen kaksi reittiä tyyli juttu. Okei, mun mielestä mä oon ajanut aika puhtaasti. Silti neljässä tuntuu, että niinku mitään jakoa pääset tonne kärkeen siis.
No ykkönenhän vetäessä ihan saatana kaukana, ja tää Space ei taas toiminut yhtään. Ei se ollut semmosessa sutimisliikkeessä toi auto. Wow. Ja mut pikamutka on kyllä semmonen, että siinä ei välttämättä Spacea painella. Kahden nyt mä oon kakkonen. Nyt kun pääsin kehua, että noita ei voi saada kiinni. Voihan ne! Ei, se oli toi jakautuva paska. Jakautuva paska, kuulostaa hyvä. Taas mä tossa. Olispa joskus jakautuva paska. On kakka pökäri, joka tulee myyvistä siireistä, että se on siinä ulkopuolella alkaa jakautunkaan. Vai älkää kysykö, miksi mä en päälle tämmöstä ajattelen. Häh? Wrong way, ei oo! Se kusi siihen vikaa kierrokseen, se homma. Hankaa, mutta en oikein tiedä, pitääks jos boostilla nyt vetää käsijarrua vai ei. Joo, try again! Ei oo kovin paha tää vika jakso. Nää on tämmösiä, kun näissä saa mennä oikeesti ton kanttaren päälle ja tonne hiekaan, mutta siinä edellisessä ei saa mennä, niin se on tosi ärsyttävä, kun se jää sitten johonkin yhteen pikseliin hinkuttaa jumiin eikä pääse siitä eteenpäin millään. Vitsi, toi on niin äkäinen toi mutka, että se alkaa heittää noita liirtoa siinä. Ja toi vikamutkahan menee enää me kätevästi tolleen, jos menee boostit, että painaa muutaman näpäytyksen jarrua, mikä siis on ihan uskomaton, tai kuka voi jarrua painaa tylsää, mutta apina, vaikka ootkin panda. Eli pitäisi opetella vähän tätä jarrua käyttää muutakin käsijarrua, mutta kun käsijarru on ensinnäkin hauskempi, jarru on nössöi. Siis tääkin tämmöntä ei mitään järkevää tuota ulkokautta, siinä menettää niin paljon aikaa. Sä et voi voittaa, jos sä meet sitä kautta. Eteenpäin kyllä. Tähänkin on tottakai pitänyt tehdä tonne noita tommosia. Kun ei tässä nyt oikein se oikaiseminen ole, kun tämän vauhti tippuu niin paljon ja sitten noilla on tommonen kuminauha, niin tiedä miksi tohon väkisin pitänyt tehdä tonne nurmikolle noita tommosia blokkeja. Niin jää sitten kiinni säätä. Joo. Jatketaan. Tosta ei osu tuohon boostiin niin helposti, mutta kyllä siihen osuu. Sen monesti on osunut, mutta tää on tosiaan aika tiukkaa jo viime siinä. Jeesus, se paitsi kun toi näyttää, kun se yhdistyy tuohon mustavalkoiseen kanttareen, tolle toi keuta musta, että sitä voisi niinku jatkaa sen päällä ajamista, mutta ei, kun se on keuta musta, niin siitä ei voi ajaa päätä, kun se on mustavalkoinen, niin siihen voi mennä sillä etetetee. Kuka useinkin on kehittänyt, toi suuttaan vielä voittaa näin mä tän kisan. Mä käyn top 3 sijoituksen saa, kunhan mä pääsin vaan maaliin, mutta siitä tulee. Ei, se lähti just saatana lipsuttaa toi auto. Ja mitään ruohonleikkureita nää kaikki tässä oli, lawn mower. Mutta käsittämättömän näköisiä ruohonleikkureita. Ei mikään pahan perintekijöitä, että mitä helvettiä ne on ajatellut. Oho, se oli kyllä säkä. Mulla muuta sanoa. Noin. Se oli hyvä. Mikä toi vitu? Ääni on todella ärsyttävä. Ei. Tästä mutkista, jos ne on tosi pitkiä, niin ei tosiaan kannata ihan pohjaan painaa kääntymisnappia, koska se alkaa lipsuttaa ja sillä väillä näpäyttää sen pois siitä. Sitten se homma toimii. Mä näin oikein se olisi, että mä mistä vitu keota mustaa päin, mutta ajattelin, että toisi siitä meni läpi, mutta ei mennykään. Yllättävää.
näyttää hyvältä muuten, mutta toi kumilenki näyttää. Tu kuminauha. Vastustajat, jotka ei ikinä jää jälkeen. Noi, ammutaan kaikki saatana pois sitten alta. Siihen ei sitten osunut. Fucking sprites, how do they work? Ei! Nyt se käjähti tolle. Se siitä top 3 sijoituksesta. Tätä uus. Miks mä tein kaskään? Tää on niin helppo jakso, että tässä pitäis pystyä nousemaan. Tässä ei saisi menettää pisteitä. Kaakis mä noin tein. Keskitytäis nyt taas tähän. Ei, se lähti kipsuttakää. Hyvin keskityt. Nyt kun pääsin sinne viime jakson kehuun, miten se pystyy välttämään. Tuossa pitemmässä mutkassa. Joku ammut ton ykkösen pois ja sitten on siinä, että hei mä oon ykkönen ja heti tulee joku tuota kuminauhalla takaa. Ei jät. On ihan sama kuka noista on ykkönen tai kakkonen tavassa ekakisa. Ei tarvitse pohtia kenenkään pisteitä vielä. Ei vittu. Niin ihan oikein sulle saatana mun aivo. Hei, yksi kerrallaan ohi. Ja kiva, et... Ei! Vittu, se alkoi lipsuttaa! Miksi se nyt täällä kierroksen alkoi tekee sitä? Vittu, kun pitää ammuksia käymään taas kolmasta sä... Helpoimmassa kentässä. Nyt digi ja suuttan, saatan suki ja tilttan. No mennään. Voitetaan nyt saada se top 3 finish. Mikä on siis tavallaan, sä et voi saada, tai siis jos pääsee nää kaikki jaksot läpi, niin saa aina top 3 finishin, koska jos sun pitää aina olla top 3, että sä pääsis eteenpäin, niin silloin sun pitää olla myös lopputuloksessa aina top 3. Koska eihän siinä mitään muuta logiikkaa. Jos sä oot aina 3 parhaan joukossa, niin silloin sä oot aina 3 parhaan joukossa myös lopussa. Siinä mielessä vähän typerää, mutta tämmöiseksi ovat Wacky Wheelsin tehneet. Käännä nyt herra jumala! Sä pei menee tunteisiin sen takia, kun tää on niin käppää. Jos sä oikeesti pystyis jotenkin vaikuttaa tohon. Vaikka ei edes kuinka puhtaasti, niin silti joku tulee aina jollain kuminauhoja ohi, niin... Semmonen jotenkin ärsyttää ihan sikana ajopeleissä, että niinku tavallaan siellä sun omalla... Skillillä ei ole mitään merkitystä sitten enää siinä vaiheessa. On siellä totta kai se, että sä ajat täysin täydellisen ja puhtaan ja en tee elämässä virheitä tyylisen ajon, mutta... Kun miettii sitä niinku, että ei voi päästä karkuun pelkästään. Tai sit siinä, niinku siinä aimissa, että sä voit joo päästä, mutta 10 sekunnin päähän voi päästä. Sitten yhtäkkiä se vaan niinku, vaikka sä ajaisit ihan täpöjä kaikista boosteista, sillä että sä menet niin maksimivauhtia, kun voi mennä nopeamman aluksen. Siitä se paska vaankin kuroo se koko ajan kiinni ja seuraavassa checkpointissa on yhtäkkiä taas sun vierä, et sinne meni se 15 sekunnin johto. Toi kuminauha on niin saatana ärsyttävä ominaisuus, mä en tiedä kuka vittu sen on peleihin edes keksinyt. Eiku! Vittu! Kolme tulee yhtäkkiä sieltä tommosin vyyyy! Millä helvetillä ihan oikeesti? Onneksi toi suuttaa nyt tippu toi norsun taaksekin. Iki on 3 pisteen päässä. Okei. Okay. Yeah. Kokeilla. Mm.
Oi paski. No, eka kierros vasta, ei mitään hätää. Iki on ykkösenä, voi paska. No just se, joka ei saisi olla ykkösenä. Koska jos se on ykkönen ja mä oon kakkonen, niin sit se ottaa taas eroa. Ei paska, nyt mä keskityin vaan sen ampumiseen ja... Paska, ei osu. Ah. Mä voin siirä ja ampua. Yeah. Ei tota vaan tota loppusuoraan voi jumalalta päästä ykkösenä maaliin. On todella ärsyttävää, nyt se jäi jumiin tohon taas, voi vittujen kevät! Ihan rauhoitetaan taas. Nyt ei muuten saa yrittää, koska tää on nyt final läpi ja... Eikä jotain ihmeitä tapahdu, niin... Kannattaa vaan pysyä viidennellä sijalla ja menettää yksi elämä. En mä ota onneksi kiinni edes. Hyvä. Sit uudestaan. Tappakaa nyt joku toi digi tuolta kärjestä ihan oikeesti. Miks mä noin tein? Ei! Ei! Taas läpi vitosen. Lentäis nyt vaikka se tuuliasia päin sitten saatana. Näyttöön kuitenkin lasista läpi. Pitääkö sä ajaa tätä sitten loppuun asti väkisin? No nyt meni moti tähän kierrokseen. Joo. Joo. Ja nyt keskitytään. Meillä pitää uusia kikkaa, ja mennään silleen niin kuin aikaisemminkin hyvin. Sitten toi digi on ykkönen. Käytä sitä käsijarrua ihan oikeesti, kun mä painan sitä nappia. Ollaan digin kannassa taas. Oh god! Okei, ei huono. Vähän omaa sekoilua siihen väliin. Paniikki.
Aah, niin helvetti soikoo! Me tultiinkin! Mulla on hyvä semmonen öljyväkkä, minkä mä etin jälkeen, mutta ei se nyt siihen ole. Mä en osaa yhtä mutkaa sitten miljää. Tän mä osaan ja... hyvin osattu. Siis sikäin ideana, että siihen vähän hidastaa. Se toimii. Mut sit tää on jotenkin ihan käsittämätön. Väikä tuntuu, että onnistuu se käsiä, kun väikä ei. Väikä sekin joku seinää. Mä en enää tiedä mitä vaan, mutta pitäis tehdä sen. Se oli hieno. Noissa on toi joku tommonen alusta väke, että sit sitä kähtee vähän niinku öljystäkin juku. Vai helvettiä. Väkiä tuntuu, että se vaikuttaa vaan enemmän ja väkiä vähemmän. Space toimi. Nyt se toimi. Hyvä. Se boosti meni hienosti hukkaan, vaikka muutama kerran aktivoin sen. Tolleet on saa kyllä seinää päin vetää esiin tuolle. Sehän osui sinne näkyistä. Ei pitäny osua, mutta ammuin sen vähän niinku huvikseen vaan sulta. Vitu space toimii! Ei tarvi aina kriittisellä hetkellä kusta ihan oikeesti. Wrong way! Voi kusta niinku silleen, kun jos on semmonen kiva, että niinku no joo, ei paha mutkaa ees, niin no, eipä hyväksy tota spacea. Sitten kun on semmonen helvetin kriittinen kohta, että vois mennä hyvin kerrankin, niin ei. Minä olen space näppäin ja minä en aktivoidu. No jumalauta. Sitten kun toi digi on ykkönen. Digi ei saa olla ykkönen. Okei, okay, mä voin tätä voittaa enää. Edellisessä top-koomissa ei ollut sulle, että mä pääsin maaliin, mutta... jos mä haluaisin voittaa, niin Tony Tigerin pitäisi räjähtää. Nyt muutenkin, että Tony Tigerin ainakin toi haima räjähtäisi, kun sen verran sokerisuudet tänne murrot. Tai siellä diabetes ja pikkuhiljaa, kun se on monta vuosikymmentä niitä mainostanut ja vetänyt. Noi vitu space! Paina sua nyt toimi! Nyt se toimii ainakin. Kyllä se lähtee kääntämään tuonne vasemmalle päin automaattisesti, kun painaa spacea. Vaikka ei paina mitään nuolinäppäin, niin... Jeesus Kristus, tästä nyt ei ainakaan tule yhtään mitään. Aika täydellisesti saa ajaa, että... mä saa... neljässä kierroksessa noin kaikki kiinni. Ottaen huomioon, että ne ottaa moi kierroksia kiinni. Siinä meinaa näkyy se vittu digin ärsyttävä naama. Jee, mä vähän ajan tuohon päin. Mä en sitä päin sitä digiä saatan. Okei, tolleen voi ainakin tossa ottaa itse. Jos se Grand Prix Neosessa on hauska vetää tolleen lähtöruudu, tossa kääntyy vaan ympäri. Tää ajaa nyt se lähtösuora loppuu, sit kääntyy ympäri. Sit odottaa, että vihut tulee, vai vihut, vastustajat. Takaisin siihen pääsuoralle. Sit ajaa vaan päin, että se auto menee kahtia, kun lisäyttää niitä päin. Se on hauskaa. No sitten kilvan ajoo parhaimmillaan. Taas se toi kyl space, se tekee vähän mitä olisin halunnut. No voi paska! Oi juma! Oliko ees täydellinen?
Oiko edes täydellinen? Kolmantena. Ei haittaa, kun pääsi tohon boostiin! Ja sinne sui se kisa. Todennäköisesti. Ei, tossa vaiheessa ei sen oikein painaa tuota. Ja sieltä tossa ei nyt oikein kääntyy, mutta halusin ottaa varman päälle ja mennä seinän kautta. Neljäs. Tää on kolmas. Mä olin toinen. Ei, se ei ollut mikä kiersi. Voi paska. Katsoin, että sain ammuttua tuon suuttaan, niin siihen maaliviivalle, että pääsee. Ei voi mikä kiersiä tohon jäädä jumiin. Vitu norsu tuli eteen. Sain ammuttua sen suuttaan, niin siitä voi digi johtaa. Mutta en mä voi enää hävitä tätä, nyt pitää vasta vaan maali, niin mä oon kakkonen. Mä päästä vaan maaliin. Kolmen parhaan joukossa. Ei paha. Ei paha. On aika paha. Jui. Se meni päin helvettiä. Ei oo vielä hätää. 5 kierrosta aikaa. Pakko päästä boostiin. Mitä hyötyähän siitä ei ollut. Ei, sä et jää siihen jumiin! Tohon ei kyllä kannata tolleen mennä ainakaan. Hyvä tietää. Järkikin sanoo. Ei vitura tota mutkaa. Kapenee niin paljon toi tie, aina tässä tuntuu. Ei, ripsuta. Kuudes. Okei. Hienosti. Pääsee se nyt noinkin, vaikka toi oikin ihan huonosti menty. Noin. Ei osunut. Osu. Hyvä. Ei hiekalle. No kolmas. You deserve to win. En mä voi tuota tigeä voittaa. 51 pistettä. Äijä sai 6-9 toi tigeä. Okei. Okay. No kokeillaan Gold Wheels. Whatever the fuck that means. Onks tää vielä vaikeempaa, kun tää on Gold? Okei, okay, tossa lähtee lipsuttelemaan aika helposti. Aseita, hyvä linja. Tässä on niin pitkiä suoria, että nämä linjat tavallaan helppo laittaa kohdilleen. Tai niinhän sitä ainakin luulis. Öljyä mä en kaipaa. Tai jos se olisi ehkä siihen maalisuoriin just helvetin hyvä, kun noi tulee takaa ohi.
Misty. Ei vittu ku mun heo. Ah, edelleenkä niitä aseita. Pitää säästää niitä kai tohon maalisuoroissa jollekin. Lopettakaa se saatanan töötin painaminen ihan oikeesti. Todella ärsyttävän kuulosta. Ai se ei olekaan vika kierros, apua! Miten mä aina katsoin, että toi vika? Eikä! Mulla on 4 siiriä nyt. Jumalauta, mä voitin! Mä en ois uskon. Okei. Sairaan näköinen jakso. On tommosia gäppejä. Okei. Miten tää toimii tää jakso? Tämähän on vaan tämmönen... ...pyrä ympyrä. Miten tässä voi joku tietokone ohjattavan voittaa? Ei ihan oikeesti. Mä olin 6. Miten mä voin päästä tässä niinku ylemmäs sijoille? Miten tätä voi ajaa yhtään paremmin? Mistä kohdista mun pitää yrittää nää? Mä teen umpeiden päälle. Väästi, väästi. Miten tässä voi päästä top 3? Kysympähän vaan. Sitten noinhan voitti mut melkein kierrokselle. Hitto! Okei, try to qualify. Vai lohduta se, että... voitti sen ekan kisa. Okei. Näytti siltä, että se edessä tekevä tekijä, kun se... saatana ehkä sen käännöksen, niin mäkin ajattelin tähän, mutta sitä kun pitää hyötyä. Sitä helvettiä. Mikä tässä on optimaalinen ajolinja? Mä en osaa tommosta tehdä niinku noi tekee. Niitä kuuluu vielä semmonen kässäriääni. Ja toi nyt niin paljon hidastaa mun vauhtia toi vesikosketus. Joo, antaa olla. Ihan oikeesti. Pitäis mun katsoa netistä joku optimaalinen ajolinja tähän. Mitä helvettiä? Älkää työntäkö mua nyt veteen, kun mä koitan pysyä noitten vauhdissa. No mä oon 7 nyt sitten, okei. Okay. Näin mä. Mä en saa ees tuota 5. ajavaa kiinni. Tästä pitäis olla top 3. Joopa joo.
Yeah, let's do that. Ja mä tajuan, että mä en mennyt lumpeen päätä ihan täydellisesti. Mutta... Mitä helvettiä? Okei. Okay. Mä olin siinä vaikeimmalla vaikeudella ja nyt kakkonen. Se on mun mielestä ihan hyvin, kun mä ekaan kertaa tätä on pelaamassa. Mutta mä kokeilen vielä... Mä oon ite tää digi. Broom Grow. Mä otan Champion. Mä otan Six Lap Race edelleen. Mut mä en Slow Engines. Mä kokeilen tätä Silver, koska tää Gold... Mä kokeilen tätä Gold, koska mä haluan nähdä minkälainen toi hitaammilla autoilla toi äskenen. No vittu mitä rutkutusta. 52 mailia tunnissa. Jeesus. Mis kukaan haluaisi ajaa tämmöstä hidasta moodia, kun voi tykittää täysiäkin. Niin, piti kääntää sitä kässärinappia. Yllättäen tää digi ei oo mun käsissä yhtään nopea. Vittu tää on onnetonta, en mä halua tämmöstä pelata. Oikein ehtii toipua tosta saatana siilistä ennen kuin mä pääsen edes ohi. Kolmosena mennään. Panda perkele tuo. Kakkosen. Uskalla painaa tätä käsijarrua, kun se on edelleen niin äkäretty, kun tää menee niin hitaasti. En tiedä mihin helvetin seinään sitä heti pääsee. Lopettakaa se honkkailu ihan oikeesti. Wow. No just noin. Kai noi taunttaa jotenkin toi pesukarhu, kun se vikisee, mutta... Voi se olla vikisemättä ihan oikeesti. Saatana, tää se on masentava kisa. Kerö kirkkoon. Tylsää myös siinä mielessä, että ihan yhtä äkäisesti noi tulee ohi kuitenkin. Tässä ei pääse tuota vikoita. Mikä toi yksi on tuo? Se on jossain ihan... Eikä kaikista jäänyt kierrokseen. Kaikki muu on nipussa. Hämmentävää. Mä olin kakkonen vielä tossa joku metreinen maaliviiva tuolla, vaikka tossa olikin toi suma. Nyt se muuttui vitoseksi. Joo, Leave Race ei tämmössä saatana pysty. Jos mä nyt kokeen tätä Silver Wheels Racea vielä kertalaakin. Mä sano heipat tälle väkiviisiin, enkä palaa tän pari enää koskaan. Mä oon niin paljon kiinnostunut tähän, vaikka tää on ihan semi-hauska, mutta mä mästeräin sitä niin paljon, että mä voittaisin ton kuminauhan, niin joo ei kiitos. Varsinkin kun se yksi jakso on edelleen ihan mysteeri, että miten siinä pääsee niin saatanan nopeasti, kun vihut menee. Eikä sekään olisi muuten ongelma, mutta kun on pakko olla siinä helvetin top 3, että voi päästä eteenpäin. Ja se on semmoista etäntöstä. Hei, mä oon vieläkin tässä köröttelumoodissa. Nyt tuo on Restart Race. Onks se aina ollut se? En mä tiedä. Joo joo, digi. Digi Champion. Six. Fast. Regular. Silva. Silva, Cheetah. Sit mennään.
Ja Menox sano Anni ja Lennox, ja suuhun meni Tenox. Niin, nyt on kivaa taas, kun on vähän vauhtia. Katsotaan kuin nopea tää tiki menee. Menee sitä nopeampaa kuin Panda. No ei, tää menee sitä 80 mailia. Ja kaikki on vissiin yhtä nopeita. Tai yhtä kääntyviä. Mikä on ihan kiva, koska Vegas on vähän häiritsevää, kun on erilaisia ominaisuuksia. Et jotkut on nopeampia, jotkut parempia kääntyä, niin epä poispäin. Toki niitä voi niinku yksin peissä varsinkin palkata sitten kartan mukaan, mikä on siihen optimaalisin, mutta jossain modipelissä se on mun mielestä vähän typerää, että on eri ominaisuuksia tämmössä pelissä. Kaikki on sama paska vaan käteen ja katsotaan kuka on paras ajaa. Nyt käsäröimään ennen kuin lähti vitsuttelemaan. Haluatko siirit? Vähän tässä pelissä olisi voinut rajoittaa oikeesti tällaista paskataunt-efektejä ja torventuuttaa sen. Tosi järjestää, kun ne on tossa vieressä koko ajan siihen tytyt. Jeesus. Taas kaikki ohi. Läästilä! Oh god. Ei saa pusta. Ja pusin heti. Ja mulla ei oo siirejäkään varmaan yhtään. Ei oo. Hirvi ykkösenä, mitä helvettiä? Eipä aikaisemmin ollut toi hirvi täällä kärkikahinoissa mukaan. No se on varmaan tähän nyt sitten AI valinnut kärkiautoksi. Muistais koittaa tähdätä myös noihin siireihin väliin, että saisi niitä ammuksia, kun niistä olisi hyötyä. Varsinkin just siinä loppu kuminauha taistelussa. Turhaan niitä tässä nyt kovin paljon käyttää aikaisemmin. Joo, nyt toi hirviö tää koko ajan ykkösenä, voi veljet. Sitä pitää ampua. Ei osunut. Nyt osu! Yeah! Kutia on enää alunen, voi vituska. Mä pitää olla vain sen. Yllättäen toi hirveä, kun motsiskaa siitä sitä ammuttiin. Osui sitten siihen haihin, voi helvetti. On vielä 10 siiriä. Jos pitäis vähän lisää, niin... Oh god, se oli mukaan. Hyvä, jes. Tähän sit. Tota mutkaan kun sais ammuttua tätä hirveä vikalla kierroksella niinku tolleen. Saattais pudota jopa kolmanneksi. Uaa, mä oon kattoo mua tuli siiriä, mulla on 6, mutta nyt tää meni vituiksi. Ei mennykkä. Nyt vaan rämpytetään. Ei paska, se tuli tohon sivulle. Tosi hirvi. Fucking Hervey. Aina samat tyypit tossa sama järjestys, kaikki on 6 pisteen päästä toisista. Se on pyylistä. Pyylistä. Onpa jännä kärkikolmikko, kun on Hai, minä ja toi Pelikaani, mutta se... Mä oonkin 4. Ja se pitun hirvihän tuo kiiti ykkösenä. Se näki tossa ohi menne. Jää, väärä mutka. Tässä pitää tehdä... MITÄ?! What the fuck? No se oli mennäs päin vittua muutenkin. Okay,
Dad, not please. Toi hirvi otti heti tossa jo ykkösenä, kun mä ammuin sitä. Äijä vähän säätyy. Ah, sitten kiilaa tolleen eteen, ettei kun muuhun tulee kaikki damage ja valtiin jasku, mikä on ihan klassiko tämmössä peleissä sen puolelle, mutta vituttaa se silti ihan uskomattomasti. Tuota se aina vittu vaan syöksyy ykkösen. Syöksy kätees, saatana! Nyt et tuu ohi! Niin tuli ihan se ohi. Ja tikikin tuli. Ja joku kolmaskin tuli. Niinku mä oon tiki. Unohdin, että mä oon tiki. Ei veljet. Ja sitten tää jakso, mitä mä en pääse edes läpi. Ei liian aikaisin. Mä voin tekee yhtään mitään. So what in the butt? I say what in the butt? Aaaa, miksi tossa on tommonen? Kulma. Jone, hyvä. Ammalttia. Ton kun saa menee tolleen terävästi, niin se on nättiä. Sitä ei saa menee kovin helposti silleen. Se on höläystä. Menee muuten aika hyvin. Hirvi edessä vaan. Mä oon ykkönen jo. En ois uskonut. Oi oi oi! Oi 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 oi! Siihenhän se kusi sitten. Ei vittu space toimi. Älä nyt ala tässä vaiheessa kuseema. Ei vittu. Ne tunteis. Ykkösenä oltiin ja nyt sieltä kusti. Ihan oma moka. Täysin oma sulaminen. Kasetti ei vaan kestä. Mulla näissä ajopeleissä kyllä semmonen ongelma, että mun kasetti ei kestä, koska... Ei, et sä vois siihen jäädä vikaan kierrokseen, kun mä oon kolmansia. Niin, jos mä pelaan jotain formulaakin vaikka, niin... Koko kisan johtanut rennosti ja sitten... Ah, tota... Vikaa kierroksella ajan seinään, kun kasetti ei kestä ja kato vaan koko ajan apua, popo, ne on lähellä. Tai jotain, sai dirtissä pelaa tai pitkää erikoiskoa, että sillä se on kestänyt 20 minsaa ja... Sitten siellä kahden vikan minuutin kohdalla suoraan puuhu. Ei vaan kasetti kestä, kun alkaa paniikki nousee. Ehkä vähän oppinut tätä jaksoa. Mä oon nytkin jo neljäs. Toi kukka pitää vielä mennä vähän fiksummin, useammin, niin olis vahvoilla. Se ei haittaa, kun mä en voi voittaa tätä enää, kun toi hirvi ei voittanut kokonaiskisa. Käytännössä. Siinä ei voi käydä mitenkään huonosti tässä. Se voittaa kaiken. Ei! Ei noin! Mitä helvettiä? Mun pitäis nyt vaan päästä niinku top 3 maaliin. Sitten taisi tässä ihan jees nätistä. Kun elämät vähenee, tän jälkeen enää yksi. Ja tää on mennyt niin nätisti tämäkin yritys, että... Hyvä kaikkien ohi boostilla, jumalauta! Oi jumalauta, kun oli nättiä!
Ei paskainen loppune. Siirit just kriittisen. Ei loppunutkaan. Ei vaan ampunut vielä. Oi juma! Oi juma! Ja nyt on kaikki liian vetkana. Jonkun pitäis pudota nyt. Mulla ei varaa näitä kaikkia vastaan taistella tässä. Ei se joku pikakierros. Apua. Tää oli ihan viimeisen kierroksen fiiliksissä taas. Mitä helvettiä? Miksi sinä siihen tökkäsit? Miksi nää kaikki on näin tiukasin jonossa? Mä en tykkää sitä yhtään. Miksi mä en osaa mennä tuota mutkaa nopeammin? Miksi mä olin kuudes? Hei! Kokonaiskilpailun kakkossia on vielä tavoitettavissa. Täälläkin kuminauha, mutta se ykkössia on niin kauhean grindaamisen takana, että siihen mä en haluaisi niinku panostaa tosiaan. Kakkossia on niin lähellä, että kiinnostaisihan se saavuttaa. Täällä vaikeimmalla vaikeusasteella kuitenkin. Tohon mä joudun vähän liikaa hidastelemaan kyllä. Ei! Aaaaaa! Toi on niin ärsyttävä, että jää vähän niin kuin tuon! Mun jumaa! Nyt oli nättiä. Vaikka en osunutka siihen hyppyyn. Aaaaaa! Nyt ei joukka. Siiriä. Aikata kolmantena. Boostiin. Okei, se meni hukkaan. Ei! Ei! Aaaaaa! Tossa mutkassa on helppo mennä kauhean lössin ohi. Hyvä boosti. Vaikka siihen tuikin mentää vähän sössien, niin silti. Se auttaa. Pitää nyt muistaa, että tää ei ole nyt vikakierros sitten millään sitten. Vaan tää on vika. Siis se näytti ihan siltä, että se olisi osunut tohon hirveeseen ammus, mutta ei osunut. Ui juma! Ei, se jäi siihen vitun pitserin jumiin! Juma! Kakkonen! Ikalla elämällä. Ja sit tää pitäis päästä nyt maaliin. Kolmossia riittää, niin mä oon kakkonen lopputuloksessa. Kolmossia. Riittää. Oho. Tietenkin tohon kannattaa vaan jarruttaa vähän se. Anta väkisi. Käsijarru käännössä se voin tehdä. Tekee vaan näin. Sitten ampuu tosta. Hirvee perseeseen. Sitten, enää nyt tuuko eteen, voi vittu kun se hidastaa mun vauhti. Ei teidän kautta, ei teitä olette immuuneja siinä. Ei, väärä nappi, kun piti jättää toi öljyräkkä, se on kuin kusi paska. Hyvä. Miks nää menee nyt tällä kerralla näin sumpussa kaikki siis silleen, että kukaan ei pääse karkuun. Mä vihaan tämmöstä. Mä mieluummin jahtaisin sitä yksinäistä ykköstä, kun sit kun tässä kusee, niin sit kun eli koko lössi ohi ja sä menetät sen top 3 sijaan niin helposti. Niinku näin. Toi hirvi on joku neljäs. Se on sentään positiivista. Olis mahdollisuus ottaa sitä vähän kiinni.
4. Oh god. Ei. No tää on se helppo rata tavallaan. 8. sija. Ei. Haluat taas vikalle elämälle jättää tätä. Täydellinen. Täydellinen. Mitä? Mikä helvetti se oli? Kissat, mitä täällä tapahtuu? Mä en pysty kattoon sinne. Nyt ei käynyt mitään pahaa kenellekään. Ja mitä ihmeistä oli jotain vaan romahdutettiin taas kissat yli alas. 4. sija. Tuosta vittun pelikaanista pitäis nyt päästä ohi. Ei, älä mene, mä haluan mennä sinne hiekalle. Mä haluan mennä sinne hiekalle. Miksi kun ei osunut boostii? Korva boostii. Ei taas sinne hiekalle, siinä on joku helvetin pommi, voi vittu. 8. sija sit yhtäkkiä, voi vittu. Nää se olis toi... Noja toi selkänoja vaan niinku... Kippas. Pysty asennos. Alright. Ja vikalle elämälle. Voi hiekka koitu mun kohtaus kyllä viimeksi ihan täysin. Mä en tiedä miksi mä ajauduin sinne niin paljon. Tossa ei kyllä oikeesti toi kässäri toimi. Ei! Fuck! Liian tuota... Kaukaa lähti toi kääntöliike, niin lähti lipsuttelee. Ei siihen hiekalle. Miten se on niin pitu vaikee pitää se auto sieltä? Oikeesti kohta. Miten se tolleen nyt lähti lipsuttelee? Voi. Keskittyminen tasan 100 taas. Tulee pani. Wow. Sen verran sitä kääntöliikettä siinä ei oo alla, että oli pakko vähän äkäisesti tykitellä, ettei he lipsuttaa. Nyt oli täysiä. Täysiä, kun nättiä. Olisi kyllä täysiä vedetty, kun siis nätisti täpöi. Minä öljylätäkkö. Tehdään tosta noin. Tosta noin. Älä työnnä sen mua, please, mihinkä. Hyvä. Sä saat voittaa, että mua ei kiinnosta hevotuokahirvi, jos sä voitat tämän. Anna vaan ja rauhassa top 3 sijoitukselle. Ei se tunne öljyläikkö! En halua olla ilonpilaaja, mutta olen siellä 5. Tipuin 2. sijalle, ei 3. sijalle. Päästään tää Silverbeast 2.
Tai katsotaan mitä tää jähtää. Mä lopetan tän jälkeen, mä en jaksa enää yhtään tätä, mutta jos mulla on mahdollisuus päästä kakkosjälle, niin mä haluan kokeilla sitä vielä. Siinä on siirispriteitkin on semmoset, niistä pitää just eikä melkein mennä tää nappaa ne kyytiin. Taas toi hirvi on tuo ykkösen. Aina unohtaa, että tuossa ekassa mutkassa ei taida tarvita käsijarrua. Ei se oli päin helvettiä vedetty sekin. No ei tarvi. Tässä tarvii. Tähänkin kässäri. Voi! Meni uusi lukka. Hehe. Ammuin sitä saatan. Näkyy moksiskaan vaikka niitä ampuin. Vähän käsittelen. Ampu sitä! Ai se joku up here. Okay. Kauhean hidasta toi ampuminen se siiressä. Miksi sitä voi ampua silleen niinku niin sarja tulee? Sillä todella rivakalla tahdilla. Mulla ei oo niitä sitten enää tietysti. Hei, te ette mennyt siitä boostista. Miten te voitte olla noin nopeita? Mä vihaan tota, kun ne vaan ilmestyy eteen. Kuvittelee, että ehkä mä pysyn hetken aikaa ykkösenä. Oho. Se ei mitään väliä, kun olisi tiputtu kuitenkin jossain vaiheessa. Saa ammuttua tätä hirveä kuitenkin, mutta siitä, että se pääsee maaliviivan yli. No, kakkosena kahdesti. Ihan oikeesti mä olen kaasupohjassa koko ajan. Sitten ei se mene noin öljyrätäköihin. Vähän raputtaa. Käänny sillä spacella! Käänny nyt sillä spacella! Nyt mä sanon.
Oz. Niin kauheeta, että sanoitte kovisuttetavana, kun koko ajan joku kolahtelee eteen ja sulla auto vähän nytkähtää ja vauhdit lähtee ja kaikkee siitä välillä. Eiköhän se tullut sieltä takaa eteen. Helvetin kuminauha ihan oikeesti. Morris digi. No tän kun nyt pääsis taas. Ei, se meni vituiksi. Sekin meni vituiksi. Aha. No yllättävän nopeasti meni siltaan. Aha, tee se käsijarru käännös ihan oikeesti. Järjestäkö senkin takia menee niin paljon hukkaa. Aika aikaa. Se meni kyllä ihan päin helvettiä. Silti, viides sija. Ja taas. Sama helvetin käsijarru ongelma. Huomiin taas päin helvettiä. Ei se haittaa, koska käsittääkseni toi on kolmas toi pelikaan. No koska tuntuu, että toi hirvi ja hai on aina ykkönen ja kakkonen. Oi paska, kun piti siihen mennä. Me mennään aika nätti kierros toi äsken. Näistä vielä noin öljyväikät, kun sitä ei aina tiedä mihin suuntaan se sitten osoittaa, kun siitä menee. Jos siinä on joku logiikka, niin se on helpompi. Hähää! No nyt sitä ei ainakaan tässä tiedä, kun on vika kierros, mikä on ihan kiva. Ei! Tuo on kauemmas tippunut. Kylästi läpi, vittujen kevät. Jes, sain ammuttua se vittun hirven pois tietä. Hei mä Johan! Tasapisteessä hirven kanssa. Koska se tippui varmaan aika alas siitä, kun mä ammuin sen tossa loppurytäkässä. Ei hiekalle. Mulla ei mitään aseita. Et saada ladattua jotain. Oho. Siinä mulla oli ase, mutta tuhlasin se heti. Ei vaan kannata muitakin kuin hirveä saa ampua, koska sen jäisi ihan perseeseen kiinni. No ei, se oli onnetonta menoa. Täysin käppästä, ettei mitään tolkkua. Yllättävän hyvin, vaikka oli noin vaikeeta. Moi. Nyt pitäis saada ammuksia. Pysyä tässä paikalla ja saada ammuksia. Miksi toi öljyväikka on semmosessa kohdassa, että mä tuun niin vetään siihen vikaan kierrokseen. Tiedä miten toi menee tosta ohi tolleen, kun mä menen sitä buusista. Siis tää on just semmo, että noita pitää ampua just maalisuoralla ja toivoa, että ne tippuu silleen sijoituksiin, että sä saisit sitten pisteissä kiinni tai jotain. Mä en vieläkään oo siiriä. Tässä on noin siirit on jotenkin tosi hankalissa paikoissa, että niihin on vaikee ajaa kohti. Ei! Hui saakeli! Ja mähän sanoin, että mä menen siihen tuun öljyläikkään. Ei liikaa hiekka. Vai oiko? Kakkosia. Okei. Okay. Me oltiin kakkosia. Saavutettiin se.
Kiitos Jeesus, minä en pelaa tätä peliä enää ikinä. 3 pisteen päähän voitosta. Se oli mun väkivius kokeilu tässä elämässä. En jaksa sitä enää ikinä. Kiitos. Ei muuta kuin näkemiin. Ensi kerralla jotain huomattavasti parempaa.